liikkeessä. Pitää ajaa karhon päätä ja laittaa radiota pienemmälle samaan aikaan, joka ei tunnu onnesti. Voi voi voi. Jumalauta radio turpa kiinni. Vetkus jumalauta, nyt mulla radiota ei saa sammuhun vasemmalla kädellä. Vain oikea kätisten radio. Turpa kiinni. Liene. Tuo on hyvä. Kuulee omaa tajatuksellekin. Melekin. Vittu mennä järki mennä tuo kattoluukun kanssa. Se remisee ja paukkuu ja kolisee. Ja sitten jos sitä menee sitä lukkua säätähän sitä liparetta, mihin se ottaa kieli. Se kieli kiinni naputtaa vähän alaspäin. Sitä ei saa meneen lukkoon, vaikka tuossa roikkuisi tuossa kahavassa. Nykki, että se pitää kaksin käsiä ihan. Ei mikään hentonne jatka sitä. Hyvä vai? Menee ku vittu voiveihti teräksi. Oho, tuli vähän se henarioitu. Nyt tuli henarioitu. Otetaanpas uudestaan vielä tuosta. Verta. Kääntyiköhän? Meneekö kakkosvaiheen niinku Strömsös? Ooooooo. Maapumppu melkein hyy. Oi oi. Kukakohan perkele tämän pellon äästä, jos saatana. Aina kun perunapeltua ajais vastapäivä. Täällä menee taas maailman huonoin maanviljelijä yrittää tehdä lisää tuhua aikaa. Tällä kertaa kokeillaan, että saa joko pelto pilalle tällä tällaisella yhdistelmällä, että joo. Tiedän näkyykö se kamerassa, mutta tässä on joskus ollut kaksi eri kasvulukua. Nyt kun sitten ne on yhdistetty, niin tässä on tämmöstä aika lyhyttä heinää. Se tuolla puolella se on melkein 10 senttiä korkeampaa. Kyllä se näkyykin tuossa. Nyt mä kyllä. Tässä kohan se just jo eksot se kuoppa. Kuo vetää hyvin niistä. Vois vaihtaa muuten kättä, jos se. Oi, kuuluu oikee teho ääni tuolta laatikosta. Tuo ei ollu sitten se rutiina, se kuuluu. Se on valkoinen ominaisuus, että kuuluu. Pelkä sitä kepiin liikuttamisesta. Joo, tietää, että en ole merkin suuri fani kenties, mutta mutta siitä vaan. Siitä on vaan niin helppo puhua paskaa. Siitä niitä vikoja keksi. Oi, oi, oi. Isä sai eilen semmosen
kun mä kävin tästä päistehet ja neljä tuommoista karhua paalaamassa. Paalaa ja vittu joka toisen paalin kohdalla oli heti niinku ois uudestaan pitänyt kaikki aloittaa alussa ja mikään juttu siinä ei halunnut toimia ja sitten saatiin vähän märkää heinää löysihin paaleihin, niin joissa ei varmaan verkkuakaan ole sisällä ja muoviakin tuli vaan puolet mitä olisi pitänyt. Isä on ne justiin tuonne päähän. Miksi pitää tulla päässä? Miksi se olisi voinut nurkasta aloittaa tekemään sitä riviä? Miksi se pitää keskeltä? Se on nyt siinä niin helvetin eessä, kun tää on muutenkin niitetty niin lyhyviksi nämä päisneet. Tästä ei tuu yhtään pitkin. Ai pitkene. Hyvä, jää sinne. No, kun tässä ei oo tarpeeksi pientä, tai se olisi hyvää vaihetta. Saatana. Nyt mulla on nopean puolen ykkönen ja pikavaiheen ykkönen. Se tuntuu satana, että tää lähtee lapasesta, kun tää menee niin kovaa. Sivurajat meihin käsiin. Niin. Tuo laskeekin niin satana. Niin. Mulla on nyt ykkönen ja ykkönen. Jos mä laitan se M-alueelle, ei saa tota sitä, ei saa Matti Nykänenkään jaksa liikuttaa tuota keppiä. Se on heti, kun siellä olisi vittu märänsä betonissa sitä uittaisi. Nytkin se on semmonen, sää pitää oikein niinku kiskasta niitä, tuntuu että tuo putki menee poikki. No. Jottakaa huomioon sitten arvovalittaja ja superfarmarit, että mulla on kamera kädessä. Mulla on nyt yksikätinen invalidi farmari pelkälleen. Invalidi farmari. Invalidi farmari, joka on nukkunut 5 tuntia varmaan viimein. Yes. Ui, oiseksi mä en ole sanonut puhuakaan tässä video alakuosassa, kun musiikki soi ja paneet soi. Ajattelin, että kuvaa vaan sen musiikia, mutta sitten mä avasin sanaisen arkkuni. Kehuin maailman ainoa raktori, jolla voi tehdä töitä. Oi voi voi. Se kyllä pitää olla vatsa aika kovaa rautaa, kun mehtärenkailla ajaa. Mä otin niistä 0,5 kiloa ilmaakin pois. Eturattaista ja se saadaan puolella parantu kyyti, mutta vieläkin se on niin yhtä paskaa. Saatana. Pitäisi olla 2 renkaat meneekin raktorissa, että kesäksi voi vaihtaa kuin jumalattomat mammutit taakse ja sitten muutetaan vähän kytkit. Se kun tää kytki on tämmönen saatana pommimalli. 1 sentin nostaa, se on vähän on-off-kytkin tämä, jee. Perkele, ois vaan heti suoraan semmoinen vitu vipuuto. Viiksi sata, kliks, kytki on pohjassa, kliks, kytki on ylhää. Voi voi voi, se on tuossa kytkimestä puhe ole, siellä on semmonen saatana. Niin helvetin iso jousi, että kun ihminen... Mä en voi vaan kuvitella, että
Tää näkyykö se? Jos näkyy, niin kahtokaa satana, mikä kokoinen jousi siellä on. Tuommoista jousta vastaan mun pitää taistella jalalla. Satana, raktorissa joskus 70-luvulla oli semmoinen kytkimet, niitä piti puoli metriä painaa, että se irrotti. Sitten tuota, niin nykypäivänä kaikki samoissa reaktoreissa on niin kevyet ja hyvät kytkimet. Ja sitten tässä huippureaktorissa on semmoinen optimaali. No en mä tiedä, kyllä se massikasakin se kytkin muuttuu ihan horoksi, kun laittaa pienen alueen. Se on sitten kanssa semmoinen on-off-kytkin. Siinä ei ole semmoista luisto mahdollisuutta sen jälkeen. Sen jälkeen. Niin, siitä isosta jousesta tässä, niin mun oli tota niin, ajattelin, että mä otan sen satana iso jouseen irti, että tää olisi sitten vähän niinku normi sähkökytki, että tai että se tuntuisi ainakin semmoiselta justi. Nyt mä teen tämän oikein. Oikein silleen, että et vituu kytkin, saatana. En kyllä yhtään ihmettele, miksi aina se on Valtra, jos on voimansiirto hajaa. Pitäisiköhän mun vaihtaa ollenkaan kakkos, jos mä vaihan vaan. Nyt se kulkee melkein kovempaakin ykkös kolmosella kuin kakkos ykkös. Siinä olisi vähän muuta batteria. Siitä tuota niin. Tuo on niin hapaata maata, että sitä ei oikein mitään peltua vihti sillä paikata. Tuo on sillä joskus isoimpia kiviä peitetty sillä ja tämmöstä pientä paikkaa. Paikkaa. Vittu kun tää meinaa hyytä. Wow. Tää vittu ainetta on mennyt nytte. Onkohan mä nyt 1,5 tuntia - 2 tuntia nyt niittänyt ja mittari on mennyt 3 milliä alas. Ei tää niin paljon voi vielä. Sekin ois jos tässäkin vaan säätäs vähän sen tuota niin ajoituksen optimaaliselle hetkelle ja ois semmoset suuttimet, joissa se on vähän enemmän kuin yksi reikä. Ja muuta tämmöstä sälää, että niinku kaikkia muuta, mutta syöttöhöä ei koskis, niin silläkin saisi varmasti se parikymmentä heppaa lisää, satana kulutuskin varmasti tippuisi. Ai. Niin, tokone joo, heti niin se meni puntuvaan päällä, vaan kun siinä on jumalattoman jouluset alla. Tai se, no, ei alla vaan päällä. Oi. Tämähän on muuta valittamisen aiheita tälle aamulle keksis. Saa vähän syjään tähän purtaa vai? Niin, eilen vähän akronikki. Sanoikin että saa aikaisemmin otsaa videoissa, että akronikki oli vähän piipaa saatana. Ja saatana joka aikin sen mahdollisen virheilmoituksen antoi mitä pystyjä. Massikasaakin, niin siinä sehän rupes savua, sehän rupes pakoputkessa, kun lemmari vuotahan savua. Sehän tota niin, joku iso klemmari, niin se on sieltä välistä, eli ihan mustana. Tuli aika jännä, kun sillä ajoa menee, niin se on paska savu tuli tuota. Välillä he tuuli painoi sen kaikkeen tuohon tuulilasiin, ettei semmoinen valakonen paksu usva heti, kun siellä öljyä poltetta, mutta se haisee ihan paskalle, siis mitä sieltä tulee, että se tiedä, onko se jotakin urea pakokaasusevotusta, joka ei ole vielä mennyt siihen loppuosahan putkia, että se sen takia on semmoista eksoottista. Se kyllä ureakin aika julumaa verkki.
kattoon, niin on se syövyttenoitu pahasti niistä paikoista, mihin se on mennyt ja saanut siinä oleskella. Ei voisi pysähtyä nyt, että se oli niin professionaalinen ja tuolla toisessakin päässä. Ylös. Laitto. No ja laskisiko se vielä samalla? Ei tarvitse siitäkään huolta. Oiko oli viimeisen päälle clean. Pikavaihe. Tämä on se todellinen vedon katkeamattomuus. Sä lähdit kun Jonne Petteri 8 venossa sais kytkimeen ylös. Sä mä kuvaan tuota peiliä, että te kuitenkaan näe siinä kamerasta. Tää on kuvaan ton. Joo, näkyy hyvin. Mä jätän nyt katsoa mitä mä sun. Hyvin pyörii ja hyvin jaksaa. 2384 tuntia ja töyssystä tuntia. 2300 töyssystä tuntia. Joka tunti on ollut yhtä tuskaa. Ai. Nyt kun taavettikin on vähän se rampautettu, niin mä vois tämän laittaa tuota niin paskapumpu eteen. Pääsee tämäkin tuottavaa hommaa. Vai tiedä hyytyks? Vittu mä nauraisin, jos tämä hyytyis paskapumpu eteen. Jota taavetti pyörittää tonnin perällä. Ei tää ois siinä syli. Ah, mä voisin kuvitella, että tämän niittokoneen vei on taavetilla. Saatana kaatuis koko raktoin varmaan. Niin sivuunsa tuntuu. Ai metti. Joo, pitäisikö jättää tää video tuohon 20 minuutin rajapyykkiin? Ai. 20 minuutin rajapyykki. 15 sekuntia vielä laadukasta kuvausta. Mulla on vielä tuokin. Ajopas. Mutta juu. Rehua kaatuu ja toivotaan, että ei tule vesi sadetta. Tulee vähän kuivaakin heinä paaliin. Jos oli tää renkahia kattoon, niin ei tää maanpinta mikään rotikuiva on. Mutta nyt on jo kuvattu parikymmentä sekuntia yliaikaa. Antaa sitä video olla tässä.